Hero 51 neppu ja 52 pella. Ja joo, nyt ei sitten ihan ehtinyt tuo Doris odottamaan tuolla alastulokontaktilla, mutta innokasta, vauhdikasta menoa. Ja hyvin Katja tuossa sai käännettyä noilla putkihässäköillä. Ja sieltä löytyi ihan oikea putken pää. Ja nyt kun tässä vaiheessa sanoin, että odotan, niin sitten hyvin odotettiin siellä sitten vielä siellä oikeassa kohdassa. Ja näin innokkaasti pujottelee Doris. Vielä viimeiset kieputukset. Hyvin onnistui Katjalta tuossa leikkaus, muurin palikka sieltä tipahti. Intoa täällä Huppilla on kyllä